Siis lemmenpolkuhan on ikiaikainen, tai noudattelee tätä jokivarren ikiaikaista kulkureittiä ja tavallaan se on tuon jokiturismin myötä jossakin vaiheessa sitten nousi kun olot muuttuvat ja ihmisillä oli vapaa-aika, niin nousi tämmöiseksi virkistyskohteeksi ja vapaa-ajan kohteeksi. Tarkalleen 19 vuotta sitten tehtiin niin ensimmäisen kerran julkisen vallan toimesta näitä rakenteita sinne. Onhan siellä ollut jotain kaiteita ja muita aiemminkin, mutta nyt tehtiin niin tämä 2 kilometrin pätkä sitten tästä Montaleirintä-alueelta tuonne Leppiniemen Pyhäkosken voimalaitoksen alueelle. Laitettiin portaita ja pitkospuita ja kaiteita ja viime kesänä näitä kunnostettiin näitä vanhoja rakenteita. Sinne nyt sitten vajalla 100 000 laitettiin puutavaraa, linjattiin pikkasen uudelleen sen polun kulkua, pantiin kulkemaan se tuolta tien vierestä sinne Lehtojen suojelualueelle, jossa on tosi viehättävä miljöö ja myös otettiin näillä uusilla rakenteilla näkyville tässä tämä muhosmuodostuma, joka on tällainen harvinainen geologinen ilmiö, että siellä on kyllä monenlaista nähtävää ja tavallaan silloin 19 vuotta sitten, kun se perustettiin, silloin se nähtiinkin nimenomaan tämän luonnonsuojelun kestävän kehityksen näkökulmasta ja silloin tuli näitä uusia suojelualueita. Muutama vuosi sitten tehtiin tähän Oulujokivarteen tämä Tervareitistä, joka on tämmöinen vaellus- ja hiihtoreitti Oulusta Rokualle asti, niin lemmenpolku muodostaa myös tässä tämän Muhoksen kohdalla vaihtoehtoisen reitin siinä Tervareitistössä. Tämä tavallaan voisiko sanoa, moneskohan tuleminen, se nyt on 3. tuleminen ehkä lemmenpolulle, niin nyt korostuu sitten erilaiset asiat. Eli kun 2010 muistaakseni sai Rokua Geopark tässä 3 kunnan alueella tämän Unescon statuksen ainutlaatuisten geologisten kohteiden verkostossa, niin nyt sitten siellä on ihan ansaitsemassaan arvossa niin näkyvillä tämä alueen maaperägeologia ja se vuosimiljoonien geohistoria. Että tällaisia asioita on nyt nostettu esille muun muassa noissa infotauluissa. Mistä muuten tämä lemmenpolun nimi tulee? Ihan nyt silkasta mielenkiinnosta kysyn, että onko tämä lempiväisten paikka ollut aikanaan? Kyllä se varmaan siitä tulee, että tuolla Leppiniemen alueella aikoinaan näitä juhannusjuhlia muun muassa vietetty. Ja mä luulen, että se on semmoinen aika yleinenkin ilmiö, että löytyyhän se lemmenpolku tuosta Sanginjokivarrestakin, mutta tämä on tämä Muhoksen lemmenpolku ja kyllä se ihan siitä tulee se nimi. Ihmiset on ehkä välillä muhoslaisetkin unohtaneet tuon lemmenpolun olemassaolo, eikä siitä seudullakaan tiedetä kovin paljon, mikä on hirvittävän suuri harmi, koska tällaista maisemaa ja näköaloja ja jylhyyttä, niin tästä ei muualta löydy, että sitten pitää jo ajella 100-200 kilometriä, jos hakee vastaavia paikkoja. Mulla itsellä oli silloin, kun mä tulin Muhokselle, siitä on kohta 30 vuotta, niin en tiennyt paikasta paljon mitään, mutta kun löysin tuo jokivarren ja lemmenpolun varren tuon Niukkakallio, joka on se Jylhin näköalapaikka tuolla, niin kyllä mä sinne aina joka kevät menin katselemaan ja kevättä aistimaan. Ajatellaan näin, että tämä on ollut ennen se valtakunnan valtaväylä tuolta idän suunnasta tänne. Ei ole ollut muita väyliä, eli siinä mielessä voi hyvin kuvitella, kenen kaikkien jalanjäljillä täällä kulkee, kun tätä polkua kulkee. Ja tietysti siinä sitten on ollut monenlaista historian saatossa tapahtumaa ja kulkijaa, mutta joka tapauksessa se vahva tunne siitä, että historia on täällä läsnä ja monenlaiset tapahtumat. 300 vuotta sitten näissä maisemissa kulki venäläisiä, jotka isonvihan aikana ryöstivät ja täällä väkeä kiusasivat, ottivat lapsia mukaansa, veivät Venäjälle satamäärin. Ja yksi tarina ihan suomalaista kulttuurimaisemaa, mitä tiukemmilta ytimeltään, niin on tämä Koivu- ja Tähtisatu. Ja tästä ei itse asiassa ole kun muutama kilometri tuonne Oulun suuntaan, niin Lumiaisissa on Toppeliuksen muistokivi, eli 300 vuotta sitten Sakari Topeliuksen isoisän isä Christopher Toppelius ryöstettiin Venäjälle sieltä ja hän sitten pakeni ja osasi takaisin näille seuduille ja osin suvussa perintönä kulkeneen tarinan sitten Sakari Topelius kirjoitti saduksi Koivu ja Tähti.
tällä maisemareitillä pääsee myös tutustumaan runouteen. Kyösti Honkala. Täällä oli aikaisemmin enemmänkin näitä sydämenkuvia oli lyötynä merkkipaaluihin ja sitten jotkut kirjoitteli näitä lemmekkäitä runoja tänne aikaisemminkin. No nyt sitten avaajaisten yhteydessä oli tämmöinen tempaus, Geoparkin tempaus, jossa sitten ihmiset sai omia runojaan rustata ja niitä oli valmiiksi rustattu ja tuotiin tänne ja mikä ettei. Tosi osuvia värssyjä näkyy olevan ja se on yksi fiilis, mikä täältä löytyy. Täällä on hyvä mietiskellä ja kulkea, miettii sitten lemmeasioita tai muita asioita.